Moikka! Tämä on vähän tämmönen muutosten päivä. Nimittäin me ollaan muutettu täällä olohuoneen sisustusta ja mä näytän sen teille tällä videolla. Ja sen lisäksi mä käyn muuttamassa mun hiukset, eli käyn kampaajalla. Tehdään niinku totaalinen muutos. Muutetaan väri täysin, leikataan vähän erilaiseksi. Et mulla on nyt tän näköinen, okei, tää on tosi likainen. Mä oon käynyt kampaajalla viimeksi muistaakseni kesäkuussa, eli melkein puoli vuotta sitten. Ja nyt ihan, mutta tosi pitkän aikaa en ole käynyt. Ja mä oon niin kyllästynyt tähän mun niinku, kuontaloon tällä hetkellä. Mä en yhtään tykkää tästä hiusmallista, enkä väristä tällä hetkellä. Niin haluan testata jotain ihan uutta. Vähän niinku saada semmoista piristystä. Semmoiset niinku, hiusmuutokset jotenkin piristää mua aina ihan hirveesti. Ja tykkään aina välillä tehdä sellaisia täyskäännöksiä, testata jotain muuta. Ihan jotain muuta. Mutta näette sen sitten myöhemmin. Nyt mä lähden kohta asioille. Ennen sitä mä näytän tämän meidän uuden sisustuksen. Eli siis somistettiin vähän tätä meidän olohuonetta ja saatiin uudet keittiön tuolit vihdoin. Meillä on tosi pitkään ollut ne huonot keittiön tuolit, niin nytten sitten tuli uudet. Jei! Ja niin tosiaan sieltä kun on esitellyt tämän, niin lähden asioille. Sitten mulla on ripsihuolto ja kulmien huolto ja sen jälkeen sitten se kampaaja. Niin, näette sitten, mikä se lopputulos on. Mut joo, näytän nyt tätä meidän kotia vähän. Lähetettiin kanssa ensimmäiset jouluvalot. Eli tähän paikalle tulee sitten joulukuusi jossain vaiheessa. Tää on hauska, kun tässä tulee tämmönen valopolku meidän lattiaan, kun meidän lattia on tämmönen kiiltävä. Mutta tosiaan tohon tuli jouluvalot. Ja nämä on mun mielestä ihanat. Eli meillä on tämmöiset sisustustikkaat. Niin näihin sitten pujottelin valoköynnöksen. Ja tää lipasto oli aikaisemmin tossa, missä noi tikkaat on, niin siirrettiin tää kirjalipasto nyt tuohon peilin alle, missä on myös jouluvalot. Niin tästä tuli vähän kotoisampi tästä pöydän päädystä. Jaha, käpy kuvausassistentti taas vauhdissa. Voitko olla raapimatta sitä mattoa, kiitos. Olohuoneen matto siirrettiin tosiaan tähän ruokapöydän alle. Eli ruokaryhmän alla on nytten matto. Jei, mä oon puhunut siitäkin vaikka kuinka kauan. Nyt Tommi suostuu, että kokeillaan. Toivotaan, että herra Tomas ei hirveästi sotke. Mut tosiaan, tää näyttää nyt tältä. Ja meillä on uudet tuolit. Meillä on tämmöset vieniläistyyliset tuolit. Nää on askosta, puuta. Ja näiden pitäisi nyt kestää. Meillä oli vähän vaikea päästä yhteisymmärrykseen, että mitkä tuolit olisi kivat. Meillä on pikkasen eri maku Tomminkaan niiden suhteen, mutta nämä oli sitten sellaiset, mitkä miellytti niin kuin meitä molempia. Ja oli tosi tärkeää, että nämä olisi kestävät, mutta sitten, että jos lapset näitä nyt tässä onnistuu tuhoamaan, kun on niin pieniä, niin se ei kuitenkaan harmita liikaa. Eli ei mitään niin kuin design-tuoleja kuitenkaan. Tällainen kokonaisuus. Tuohon tulee yksi toinen matto, mikä on meillä aikaisemmin meidän tuttu matto, mutta se on likainen taas. Se pitää, sitä puhistetaan, laitetaan se siihen sitten. Ja sitten tähän mä ajattelin, että voisi tulla joku kiva joulu. Esimerkiksi semmoinen niin kuin seppele. Katsotaan sitten, kun tehdään jo meidän kodin joulukoristeluvideo, niin näette sitten, mitä mä oon siihen keksinyt. Mutta pelkästään tämä, että tämä meidän ruokailutila on nyt tämmöinen vähän kotoisampi, niin tästä tulee mulle hirveän hyvä fiilis. Että nyt vielä sitten tosiaan puhistan sen maton, niin se tulee sitten tähän. Tämä ei näytä näin tyhjältä. Ja sitten vähän yhtenäisempiä sohvatyynyn päällisiä. Nyt tässä on tämmöinen kunnon sekalainen kaos erilaisia sohvatyynyjä, niin näihin joku semmoinen yhtenäinen systeemi. Vai mitä käpy? Mennä se lukee sen Tomaksen kirjaa. Meillä on iltasatokirja jäänyt tänne. Minun päiväni. Tomas tykkää siitä. Ilmeisesti myös käpy. Mä rakastan vihreitä. Jotenkin tuntuu, että mä tykkään vihreästä sisustuksesta tosi paljon kasvien muodossa. Ja sitten tää matto on mun mielestä ihana. Tää on ihan vaan siis Ikeasta. Kertokaa, mitä mieltä olette tästä muutoksesta. Aikaisemminhan tässä ei ollut oikeastaan hirveästi mitään. Et tässä oli vaan meidän ruokapöytä ja sitten ne niin kuin vanhat tuolit ja jotain jakkaroita. Kirjalipasto ei ollut tossa, ei ollut valoja. Et oli hyvin erinäköinen. Tää poro itse asiassa tippui multa ja meni rikki. Sen yksi jalka lähti irti, mutta Tommi sai liimattua sen takaisin. Onneksi tämä on mun mielestä niin ihana. Se on aivan kuin uusi. Ei huomaa yhtään, että se on ollut rikki tai että se olisi korjattu. No niin, nyt mä kävin tuon ripsihuollossa ja siis mua alkaa nyt jostain syystä aina hirveästi niin kynnyleet valumaan siellä, kun multa nipitään kulmia. Tässä on jotenkin varmaan paljon hermoja. Sitten mulla on niin paksut nämä kulmakarvat, että se sattuu jonkin verran, mutta ei se haittaa. Se on ihan aika, kun toinen nyppii, niin mun ei tarvitse nähdä sitä vaivaa. Ja mä oon nyt tässä ehkä 45 minuuttia aikaa ennen kuin mä alkaa tässä kampaa. Ja mä ajattelin, että mä käyn kirppiksellä vielä nopeasti. Mä oon nimittäin yrittänyt tänään etsiä lapsille heidän joulukalenteriin yllätyksiä. Niin mä oon kurkkaamassa, että löytyykö tuolta kirppikseltä jotain. Toivot pystyssä, että siellä olisi jotain kivaa. Ja sitten sen jälkeen lähden sit sitä kampaamoa kohti. Tadaa!
tämmönen siitä nyt sitten tuli. Elikkä kupari, ja samalla leikattiin sitten tällaiset sivuotsikset molemmille puolille, pitkä otsatukka ja... Voi vitsi, mulla ei ole ikinä aikaisemmin ollut tätä väriä. Elikkä tää on vähän tämmönen niinku oranssiin taittava kupari. Vähän niinku semmonen luonnollinen punainen, mutta enemmänkin niinku oranssihtava kuin punainen. Mut joo, mä halusin jotain ihan totaalisen erilaista, jonkinnäköisen muutoksen. Ja tää on nyt jotain ihan erilaista. Et mulla tosiaan oli toi ruskea aika monta vuotta. Sit mulla on aikaisemmin mulla ollut sininen, ehkä osa teistä muistaakin. Sit mulla on ollut vaalee, semmonen niinku blondi, mutta ei kuitenkaan ihan. Semmonen ehkä semmonen beige. Ja sitten mulla on ollut punainen joskus, musta. Mutta koskaan aikaisemmin ei ole ollut tällaista. Ja itse asiassa joskus aikaisemmin kauhistelinkin tällaista vähän niinku oranssihtavaa sävyä. Mut nyt tää on mun mielestä ihana. Tykkään tosi paljon. Ja sit kun se on kiinni, niin... Nää kumminkin tuo sitten kampaukseen vähän luonnetta, ettei ole ihan niin tylsä. Kerro kommenteissa, mitä mieltä oot. Onko tää parempi kuin aikaisempi? Mun mielestä on ehdottomasti paljon parempi. Mä oon tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen. Ja nyt sitten katsotaan, että kauan tässä menee ennen kuin tää haalistuu. Toivottavasti ei haalistu hirveästi. Mutta muutenkin tuumattiin kampaajan kanssa, että seuraavalla kerralla varmaan sävytetään tätä tyveä vähän tummemmaksi. Sitä itse asiassa yritettiin jo tällä kertaa, mutta se tummempi väri ei jostain syystä tarttunut tähän niin hyvin. Mutta ei tääkään pahalta näytä. Mutta ensi kerralla kokeillaan silleen, että tulee semmoinen niinku liukuvärjäys siihen. Mutta tää on vähän tämmönen piristys itselle marraskuun keskelle, tämmösen marraskuun harmauteen, vähän tällaista väriä. Me ollaan kuvattu 3 videoa, missä mulla on ne mun ruskeat hiukset vielä, joten alkaa ihmetelkö, kun tän jälkeen tulee vielä muutama video, missä olen ruskea hiuksen. En ole vaihtanut takaisin ruskeaan, vaan on kuvattu ennen tätä. Mut hei, ihana kun katsoit videon, kommentoi mitä tykkäsit siitä ja paina peukkua. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi! Tultiin eläinmuseoon. Ei ole hirveästi porukkaa, kun tultiin tälleen just ennen sulkemisaikaa.